Silloin kun mä olin 7-luokalla, mä halusin alkaa pelaamaan salibändiä, mutta mä olin pieneltä kylältä Ylivieskasta. Meillä ei ollut salibändijoukkuetta, joten Ruotsin tunnit, älkää ottako mallia, kaikki Ruotsin tunnit me kavereiden kanssa suunniteltiin meidän omaa salibändijoukkuetta. Eli me alettiin piirtämään logoa ja suunniteltiin pelipaitoja, pyydettiin vähän kahisevaa ja ylipäätään sponsoreita meidän vanhempien firmoista. Ja lopulta me saatiin luotua salibändiseura. Ja edelleen tänä päivänä se sama salibändiseura toimii Ylivieskassa ja siellä pelaa nyt yläkouluikäisiä. Niin se oli mulle sellainen ponnahduslauta, että me voidaan itse vaikuttaa asioihin. Eli unelmien ei tarvitse jäädä vaan unelmiksi. Niitä voi lähteä tekemään, mutta aina niissä ei välttämättä onnistuta. Mutta meillä on aika hyvät lapsi näiden kanssa. Monellakin tapaa. Ja täytyy myös sanoa, että se ei ole kaikille nuorille, ainakin itse kun mä tuun semmoisesta taustasta, että ei ollut semmoinen ajatus, että saa unelmoida. Ei kukaan multa kieltänyt sitä, mutta kun on semmoinen ton mittainen poika tai ton mittainen poika Kouvolasta, niin lähtökohta on se, että eihän täältä nyt Kouvolasta mihinkään lähdetä tai ponnisteta, saatika edes mietitä sellaista vaihtoehtoa. Mullakin oli niinku tavallaan, että me ollaan tosi eri lähtökohdasta monella tapaa, mitä tulee unelmointiin ja siihen tavoitteellisuuteen ja kaikkeen tuohon. Tietyllä tavalla sä oot juossut niitä niiden asioiden perässä ja mä oon juossut jotain pakoon. Tää on miten mä tiivistäisin tämän asian. Musta tuntuu, että vähän kerron omasta taustasta aikanaan. Samaan aikaan kun Joona teki noita juttuja, niin mä olin kotosalla ja kaivoin nenää. Ja katsoin telkkarista silloin Idolsia ja Heikki Paasonen, juontaja, nykyään juontaa Amazing Racea edelleen ja kaikkia muita. Mä katsoin ja mietin, että vitsi miten uskomatonta, että se menee tohon lavalle. Ja sit se muistaa kaiken ja se uskaltaa vetää sen älyttömän itsevarmuudella. Ja nyt mä olen oppinut ja nyt kerron teillekin TV-taikasalaisuuden, että sillähän on semmonen näyttö siellä, mistä se näkee, mitä se pitää sanoa. Ja totta kai ne kortit myöskin löytyy, välillä on jopa molemmat. Mutta ylipäätään se, että mä katsoin sitä ja mietin, että toi on varmaan siistein juttu, mitä ihminen voi tehdä, koska se uskaltaa olla tossa ja muuta. Ja en tietenkään sekuntiakaan miettinyt, että voisin itse sellaista tehdä, kunnes sit päädyin tekemään. 2016 ensin omaa ohjelmaa Lakko-nimisen YouTubettajan kanssa, semmonen aloitteleva pieni. Kohta on päässyt sinne miljoonalukuihin. Ja sitten tehtiin oma ohjelma 2016, jonka jälkeen me pyydettiin nimenomaan semmoiseen paikkaan, missä se Paasonenkin olisi voinut ehkä juontaa Posse-ohjelmaa tekemään. Ja sitä me tehtiin Dudesonien kanssa ja omien lapsuuden sankarien kanssa. Ja absurdi juttu monella tapaa, mutta miten siihen on päädytty ja minkälaisia esteitä mulla henkilökohtaisesti siinä ollut, niin niihin pureudutaan tänään. Mutta sitten toisaalta kans siihen, että jos mä oon juossut jotain pakoa, mitä mä oon juossut pakoa ja mitä sä oot tavoitellut ja mihin sä oot, mitä kohti sä oot mennyt, mitä ehkä säkin juoksit jotain pakoa. Mä itse asiassa tiedän tähän vastaksi. Sullakin Tiedänkö? Kyllä. Mulla ei ole nyt aikaa lavalla reflektoida, niin saat mulle kertoa, mitä mä oon juossut pakoa. Mut siis joo, mä olin vähän sellainen no, jos mä mietin mun kouluaikaa, niin tänä päivänä ollaan molemmat 32-vuotiaana, eli mä en osaa puhua näköjään tänään, 32-vuotiaita, eli kouluajasta on jo pitkään. Mutta mä oon todennut sen, että nykyään tänä päivänä mä muistan koulusta parhaiten ne vähän kummalliset tyypit. Ja mä olin yksi niitä kummallisia tyyppejä. Aikanaan kun mä menin rippikouluun, mulla oli salibändimailla mukana siellä. Kaikki ihmetteli, miksi se kantaa tuota mukana, mutta kun mä harjoittelin sitä mun ilmaveivaus freestyle-juttuani siellä. Ja yläkoulussa oli esimerkiksi yksi poika, se aina tykkäsi räpätä ja tiedätkö, aina oli jotain kouludiskoja. Se oli aina esiintymässä. Se oli vähän sellainen naureskeluaihe, että taas se vetää ne samat biisit siellä sillä lailla. Mutta edelleen tänä päivänä mä muistan nimenomaan ne oudot tyypit, ne jotka uskalsi tehdä niitä omia juttujaan. Ja lopulta mut palkittiin siitä silloin Suomessa, jossa pääsin lopulta finaaliin asti, olin 16-vuotias silloin. Ja sen jälkeen mä esiinnyin ympäri Suomen 3 vuoden ajan, nyt puhutaan vuosista 2009-2011. Silloin ei ollut vielä somemaailmaa varsinaisesti, vaikka tein YouTube-videoita, mutta niitähän monitoroitiin vaan tietokoneelta ja muuta. Se oli jännittävää aikaa ja kaikki meet and greetitkin oli hyvin erilaisia. Meillä tulee tänään olemaan meet and greet tämän meidän esiintymisen jälkeen, toivottavasti nähdään siellä. Ja ennen vanhaa meet and greetissä ei otettu yhteiskuvia, vaan dimmareita ainoastaan. Mä muistan aina se, että oli penkit ja niihin istuttiin laittamaan. Mutta kuitenkin se mentaliteetti oli vahvasti tullut jo siitä meidän omasta yrittämisestä, mutta myös siitä, että mulla kävi hyvä flaksi. Mä saan niitä palkintoja siitä. Eli se oli kannattavaa toimintaa. Outoudesta ja erilaisuudesta palkittiin. Se ei ole ehkä koulussa se lähtökohtainen. Ei todellakaan. Siis kyllähän mullekin naurettiin aina kun mä olin puistossa, niin sinne tuli jotain 15-vuotiaita, jotka oli just opetelleet jotain sätkän polttoa ja jotain. Ja sit Joona siellä jotain
salibändimailla temppuille. Ainahan mulle naurettiin, mutta kun musta se oli vaan mielenkiintoista toimintaa ja mä uppouduin siihen tällä lailla, että ne ei saanut ikinä sitä reaktiota siitä, että mua ainakin häiritsee se niiden oleminen. Totta kai se häiritsee, mutta en mä nyt tietenkään niille anna sitä iloa siitä. Elikkä mä yritin aina vähän niinku päihittää ne niissä tilanteissa. Ja tästä ehkä, mä uskon, että tässä näkyy ehkä se, että mä lähestyn tällaisia tilanteita vähän eri tavalla. Mä olin se vähän erilainen outo nuori myöskin ja koen, että nykyään mä en ole enää Erno, nyt mä oon eli siis erilainen nuori, nyt mä oon vaan erilainen. Olisitko sä ollut se, joka nauraa mulle, kun mä veivailin siellä puistossa? Mitä olisinko? Olisitko sä ollut se, joka nauraa mulle, kun mä olin puistossa? Mä olisin ollut sun kanssa siellä tekemässä ja ajattelin, että se on siistein juttu ikinä. Koska oikeesti, koska se tyyppi mä olin. Mä innostun kyllä niinku asioista, mutta mä en olisi uskaltanut veivailla sun kanssa siellä ollenkaan. Ainakaan puistossa. Mä olisin muistanut ja sietänyt hävetä sun puolesta. Tiedätkö? Koska joo, se oli mun mentaliteetti. Mä olin asettanut itselleni sellaisia asioita, että tämmöisiä ei näitä saa tehdä, ei saa olla. Mut semmonenhan mä oon ollut erilainen tyyppi, jolla on pukeutunut vähän eri tavalla ja kummallisesti. Mä oon pukeutunut tälleen koko ikäni. Ikäni ei ole muuttunut. Hiuksetkin on samanlaiset. Mut että se, kun mä puhun siitä, että on juossut jotain pakoon ja juossut jotain kohti, niin kun mä olin 15-vuotias, mä ajattelin, että mä en tässä maailmassa tuu selviin. Että mä en tuu pärjää tässä yhteiskunnassa. En mä osaa käyttää kassakonetta kaupassa, eihän mulla olisi mitään käsitystä. Ja tämmösiä pelkoja ja huolia mulla oli tosi paljon ja mä annoin niitä aika paljon niin vallata sen mieleen. Kaikenhan meillä on niin huolia ja pelkoja, mutta jos ne niin ottaa susta sen hallinnan ja se luottaminen ja luotto itseen on tosi alhaalla, niin silloin sä myös uskot ne asiat, että sä et tuu pärjää, sä et tuu onnistu. Mut sulla on ollut tosi vahva se niin kun, tavallaan, mä englanniksi sanon sense of self, mitähän toi kääntyy hyvin. Itsetuntemus. Niin, itsetuntemus. Sä oot tuntenut itsesi tosi hyvin, kun taas mulle mä oon ollut aika vieras itselleni. Ja tämän kautta me ollaan päädytty kuitenkin samalle lavalle. Tässä me ollaan, mikä on jännittävää ja outoa tavallaan. Mut mä oon päätynyt ehkä sellaista reittiä, että mä oon juossut jotain pakoa, joka on ollut mun pelko ja huoli siitä, että ei tuu onnistuu ja ei tuu pärjäämään. Ja ei ole ollut sitä asiaa, mihin uskoo ja mitä unelmoi ja mennä sitä kohti, kun ei ole antanut itsensä unelmoida ja uskoa mihinkään. Kun taas sulla on nimenomaan, sä sanoit aikaisemmin, että sä oot niinku yli itsevarma. Sä uskot, niinku, että jos joku pystyy tekemään tämän asian näin hyvin ja se on siinä paras, niin mä pystyn tekemään vielä paremmin. Syli lavalle just äsken. Anteeksi, saadaanko joku moppaamaan? Ei tarvitse. Mutta siis, joo. Oliko tää siis se, minkä sä oot hoksannut musta tai niinku? Ei. Sä oot juossut asiaa kohti, mutta mä tiedän, miten sä juokset pakoon. Mitä mä oon juossut? Mä en saa kiinni tästä. Sä oot itse sanonut tämän myöskin ja musta tuntuu, että sä juokset nimenomaan pakoon aikaa. Koska sä oot sanonut, että maailmassa ei tuu riittämään omassa elinajassa aika tehdä kaikkea, mitä sä haluaisit, mikä on mun mielestä ärsyttävä ajatus. Se on todella ärsyttävää, mutta se on myös totta. Ihan vaikka jos miettii tapahtumia. Seuraava täydellinen auringonpimennys Suomessa tulee olemaan vuonna 2126. En vaan elämässä sinne asti. Joka on masentavaa. Me ei ehkä nähdä välttämättä, että me tullaan käymään vaikka Saturnuksen kuulla Titaanilla. Ehkä Marsiin maskin avulla päästään tai jotain vastaavaa. Mä oon just se, joka stressaa sitä, että aika kuluu ja mä oon nyt jo 32-vuotias. Se kertaa 3, mä saatan olla tilannut ikäkriisimatsia, mutta mä oon ollut just se tyyppi, eli mulla on ollut aina kiire tehdä kaikkia niitä asioita, mitä mä oon haaveillut, että mä haluan pienen elämäni aikana ehtiä tekemään. Se on myös yksi syitä, minkä takia mä oon jakanut aikaani YouTuben lisäksi muihin juttuihin. Esimerkiksi vaikka niihin kirjoihin, mitä nykyään, eli toimin lasten ja nuorten kirjailijana. Ja tykkään siellä jakaa niitä mun omia intressejä. Esimerkiksi vaikka kuinka moni tykkää avaruudesta täällä. Kyllä. Siis avaruus on maailman mielenkiintoisinta. Ja se tärkeä oivallus, ja minkä takia ylipäätään mä tykkään tehdä niitä lapsille ja nuorille, on se, että jos mä mietin itteeni, jos mä en olisi 5-vuotiaana lukenut Mauri Kunnaksen avaruuskirjaa, niin en mä tänä päivänä olisi edelleen näin kiinnostunut avaruudesta. Ja se klikkasi mulla sen inspiraation tärkeyden, että jos mun kirja voi edes yhdelle ihmiselle olla se Mauri Kunnaksen avaruuskirja, niin silloin mä oon onnistunut. Ja tää on ollut sellainen mun tietynlainen missio kirjojen kanssa, ja se koukuttaa vaan itteeni, mä samalla opin itsestäni ja maailmasta tosi paljon, kun mä kirjoitan niitä. Mä oon jäänyt koukkuun siihen. Koska se oppiminen on tärkeää. Tänä päivänä tosi paljon puhutaan siitä, että pitää olla salilla. Ja ainakin miehille algoritmit somessa paljon laittaa salimatskua tällä hetkellä. Musta tuntuu ainakin, että se on suorastaan trendi. Se on hyvä trendi. Mä rakastan sitä liikunnanohjaajana. Mutta samalla
mun mielestä meidän pitäisi muistaa meidän aivot, että ne on myös lihas, mitä pitää treenata. Eli samalla kun ollaan salilla, niin meidän pitäisi myös treenata aivoja. Tämä on syy, minkä takia tänä päivänä mä luen joka päivä suurin piirtein 1-2 tuntia. Haluan oppia kaikesta. Nyt mä luen Kiinan historiaa, koska musta tuntuu, että se on sellainen varjoaukko, että mä tiedän aika monen muun valtion historiaa menneisyyttä, mutta Kiina on vähän sellainen, että se saisi klikkaamaan sen lopullisen kuvan mun päässä. Ja nyt sä naurat tolleen, mutta te huomaatte, kun mä innostun asiasta, mulle tulee sellaiset liekit silmiin. Näitä liekkejä mä oon ruokkinut koko elämäni. Ja jossain kohtaa ne liekit tulee sammumaan ja se on surkeasta. Hei, oikeesti se liekki näkyy. Annetaanko aplodit tälle? Sua sytyttää ja se näkyy. Mä voisin mennä istua tohon ja vaan kuunnella tätä. Koska mun mielestä se on myös aivan hirveän vallottavaa ja mun mielestä tää on sellaista, mitä jokainen voi omassa elämässään myöskin tehdä. Mä en usko, siis aina jos mä oon itse höpöttänyt tolleen jostakin innoissani, mutta mä oon niinku elävä esimerkki nyt siitä, niin ei kukaan ikinä mulle elämässä ollut silleen, että ainakaan ihmiset, jotka musta välittää, että voitko hei, oikeesti ei oo niin ihmeellinen juttu, vaan ne on ruvennut hymyilemään ja ne on jotenkin saanut siitä semmoista iloa. Ja mitä me tehdään me ihmiset, niin me myös katsotaan tämmöstä tyyppiä ja itse mietitään, että mistä mä oon näin innoissaan. Ja mikä on mulle se juttu, joka sytyttää, että mitä kohti mä voisin mennä. Ja ehkä niin kuin itselle tähän semmonen, minkä mä haluan sanoa ja antaa, on se, että kun mä en itse antanut, mä luulin, että mulla ei oo. Mä halusin keksiä lapsena jonkun ammatin, kun kysyttiin koulussa, että mikä susta tulee isona tai jossakin Todellakin sanottu multa. Ihan kauhea kysymys. Niin mä vaan mietin, että mä rupeen sanoa, että palomies. Koska sitten kaikki on silleen, että no sehän on hyvä ja katsoo minä painan 22 kiloa ja on se, että joo, tämä kaveri tulee varmaan pelastamaan. Pelasta itse ensin ja no ei. Mutta siis se, että tavallaan antaisi itselleen luvan unelmoida ja ajatella, että mitä se voisi olla. Että vaikka se olisi joku ihan älytön juttu, niin joku senkin on tehnyt. Niin kuin joku on sinne kuuhun päässyt. Ja jos et sä sinne kuuhun pääse, niin ei sekään mitään. Ehkä sä oot siinä matkalla, se on muuttunut se unelma ja se sun tavoite. Ja sä pääsit just semmoiseen paikkaan, esimerkiksi tekemään kirjoja avaruuteen liittyen. Nimenomaan, ja yksi tärkein pointti on kanssa se, kun nykyään tosi monet haaveilee meidän duunista tai sun entisestä duunista ja mun nykyisestä, eli YouTubettamisesta. Ihan kyselyissä, kun nuorilta kysytään, monet sanoo, että ne haluaa olla isona tubettajia. Vapaa-ajalla mehän voidaan rajattomasti kehittää itteemme, ja se on todella tärkeää, mutta samalla musta tärkeää on kuitenkin aina olla menossa jotain kohti. Jos vaikka menee opiskelemaan randomilla jotain, niin on 2 asiaa, mitä voi tapahtua. 1, sä joko innostut siitä, olet silleen, että tää on oikeastaan aika mielenkiintoista. Mä voisin nähdä itteni tässä. Tai toinen, sä hoksaat, että tää ei ole mun juttu, mutta sit voi aina vaihtaa sitä. Mutta se, että liian monesti mä kuulen, että yläkoulun jälkeen numerot ei ole riittänyt välttämättä, tai nimenomaan niistä ollaan luovuttu kesken kaiken, kun ajatellaan, että musta tulee seuraava somestara ja mä alan tekemään matskua. Mutta kun se on niin pieni se murto-osa, joka loppupeleissä pääsee siellä tekemään sitä duunina asti. Musta tästä pitäisi enemmän puhua, että pitää samalla mennä jotain suuntaa kohti, mutta vapaa-ajalla sä voit tehdä rajattomasti niitä intohimoja juttuja. Ehkä jossain kohtaa sä veivailet tuolla tai teet kirjoja, jota sä varmaan muutenkin tekisit, vaikka niitä ei kukaan lukisi, mutta se on hauskaa. Juuri näin, ja ylipäätään elämässä, kun puhut siitä suunnasta, että on ne opinnot tai muuta, niin on tärkeää olla asioita, jotka pitää sun myös kuitenkin sit kiinni jossain muussa. Et jos just kaiken aikansa laittaa siihen someen vaikka ja kaikkeen YouTubettamiseen, niin on tosi tärkeää muistaa, että olisi niitä harrastuksia tai kavereiden kanssa käy jossain ja tekee juttuja, et ei elä sen kautta. Et se on ehkä myös semmoinen, minkä niin kun haluaa sanoa, että se kannattaa pitää mukana niin kuin joka käänteessä. Niin kyllä myös ne muut asiat tämän ulkopuolella. Koska se ei ole ollut itsestään selvää ainakaan meille. Ei todellakaan. Ja tosta tuli jotenkin mieleen kanssa se, että jos miettii vaikka meitä, me ollaan tänään nyt tässä lavalla, mutta se, että me ollaan tehty duuna paljon, on myös ollut tietynlainen oppikokemus ja mitä kaikkea me ollaan päästy näkemään tekemään. Esimerkiksi mä oon pieneltä kylältä Ylivieskasta, ja silloin aikanaan kun kävin Talent Suomessa, mulle iso eventti 16-vuotiaana oli ensimmäistä kertaa mennä junaan. Mä en ollut ikinä ennen ollut junassa, saatiin sitten lentokoneessa. Ja voi pojat, lentokone tuli myöhemmin tutuksi sitten vähän myöhemmin Juuson kanssa. Muistan tämän tilanteen. Lennettiin ensimmäistä kertaa Japaniin ja mä
muistan, mä olin ostanut salmiakkia lentokentältä, koska jokaisen suomalaisen pitää ostaa salmiakkia. Joona oli vähän stressissä, se osti myös 2 Suomen lippua jostain syystä mukaan. Pitäisikö näitä olla voi siellä näyttää tälle? Mä olen Suomesta. Se jännitti tosi paljon se lento ylipäätään. Ja sit sä, pitäisikö näitä ostaa 2? Joona, ei me nyt osteta tää lentokentältä, kun 1 lippu riittää. Tai me otettiin kuitenkin 2 lopulta. Joo. Ja mä olin kertonut Joonalle sille ohimeneen, että hei, siinä kun lähdetään lentoon, niin saattaa mennä korvat lukkoon. Niin kuin varmaan jotka on lentänyt, niin tietää. Et silloin voi olla hyvä, että pureskelee jotakin. Ja sitten me oltiin siellä lentokoneessa ja sanoin Joonalle, no niin, tästä menee. Ja eihän tässä ole mitään. Joona aivan pelosta jäykkänä siinä. Sitten mä haluaisit sä ottaa tosta niinku tot salmiakkiin? Anna nyt tänne se salmiakki! Ja mä vihasin sen, anna nyt tänne se salmiakki oikeesti. Joo, anna se, kone jo liikkuu. Me ollaan vasta matkalla sinne Kiiton radalle. Vielä menee 10 minuuttia, kun me lennetään. Mennään 10 kilometriä tunnissa maan pinnalla ja kaveri osi. Ja siis mä olin sellainen, että mä analysoin jokaisen puntin, että onko vähän löysällä tuosta, että onko nyt niin, että ikävästi käy. Siis se oli aivan hirveetä. Mut sitten kun me päästiin maihin Japaniin, ja tämäkin on hauska, minkä takia me mentiin Japaniin. Mä en tässä tarkkaan muista, eikö sulla me tehtiin OnePlusan kanssa tällainen, kuinka moni on nähnyt Tokio-pojat -videosarja? Oho, yllättävän moni, siitä on kuitenkin kohta 9 vuotta. Niin, sairasta. Sen jälkeen ollaan oltu Japanissa varmaan 4 vai 5 on tässä kohtaa. Mutta siis se ensimmäinen kerta, kun me mentiin sinne, eikö se ollut niin, että meidän piti vähän miettiä joku kaupunki jostain päin maailmaa, mistä saataisiin tehtyä mielenkiintoista matskua. Ja se Japani ja Tokio tuli vähän randomilla, että no, vaikka tuonne. Joo, siis me mietittiin silloin, mekin tunnettiin silloin, mutta ei ehkä niin hyvin keskenään. Siis niin. Sinnehän lähti reissuun Joona, Juuso eli minä, ja sitten Sami. Ja Samilla oli iso linkki Japaniin meistä. Joo. Ja jotenkin niin kuin ajateltiin, että ehkä Sami pystyy siellä vähän jotenkin koordinoimaan ja menemään. ja et olisi silleen uusi paikka, ei Euroopassa. Ja sitten me päädyttiin sinne. Ja mehän kuvattiin siis 4 videota sieltä 8 päivässä. Se koko matka oli 8 päivää, eli siellä oli 2 matkustuspäivää, sitten kuvattiin niitä videoita se 6 päivää, josta 1 oli tyhjänä. Ja silloinkin me päädyttiin kuvaamaan lisää muistaakseni, että ei sekään niinku, ihan sit mennyt niinku piti. Ja sehän oli aika raju reissu. Se oli kyllä raju reissu. Se on monella tapaa ollut meille niinku käänteen tekevä, ehkä meidän ystävyydelle, YouTube-tekemiselle, mutta sitten myöskin elämälle, koska mehän ollaan sen jälkeen tehty useampi reissu Japaniin ja siitä tuli itse asiassa yksi semmonen unelma, mitä seurata, koska me lähdettiin kokeilemaan jotain uutta. Jotain, mikä sua jännitti, se lentäminen ja mä en edes tajunnut jännittää. Mähän olin vaan niinku, siihen aikaan mä olin semmonen, että lalaa, nyt mennään vaan ovista läpi. Että mä en jäänyt siinä vaiheessa enää pelkäämään mitään. Ois ehkä vähän enemmän jossain hetkessä pitänyt. Vähän olla huolissaan, silleen pikkasen edes miettiä, että me mennään 300 uuteen maahan, missä meistä ei kukaan ikinä ollut, me ei tiedä kulttuurista tarpeeksi ja niinku, meidän pitää kuvata sieltä iso määrä videoita pienessä ajassa. Ja no me tehtiin se, mutta millä hinnalla? Niin, se oli aika kova hinta. Onneksi OnePlus oli maksaja. Mutta siis eikä edes ollut loppujen lopuksi. Eikö niin? Siis me tehtiin yhteistyöllä sen reissu ja me jäätiin tappiolle tyyliin 1000 €. Hyvä keikka. Pojat ei ole aina ehkä tätä bisnestä osannut tehdä, mutta ei todellakaan, mutta se oli myös se juttu, että me tehtiin paljon järjettömiäkin asioita, mistä ei todellakaan saatu niinku voittoja itsellemme. Ja jos niinku miettii vaikka kaikkia näitä projekteja, mitä mäkin olen tehnyt. Mä oon esimerkiksi, mä tiedän onko mä edes sulle puhunut, mutta mä oon 2 lastenohjelmaa käsikirjoittanut, niinku 1-8 episodia. Ja mä oon Yleisradioon ollut yhteydessä niistä, että hei, saisiko näistä lastenohjelmat, ne ei tyyli edes vastaa. Kerran tuli vastaus ja se oli silleen, katsotaan. Nyt ollaan katsottu aika monta vuotta tässä. Mutta pointti on se, että vaikka ne jutut ei aina onnistu, tähän kuulostaa nyt siltä, että meillä on värisuora, me onnistutaan kaikessa ja jokainen, joka unelmoi, niin se tulee aina toteutumaan. Ei se ole niin, eikä se meilläkään. Meillähän se on suorastaan, että heitetään dartsia ja välillä se osuu nakakymppiin. Eikö juuri näin? Ja yksi, mikä meillä on itse asiassa, meillä on ollut yksi taulu Joonakaan, yhteinen taulu, mihin me ollaan heitelty vuodesta 2017 tikkoja, ja me ei olla osuttu siihen tauluun ollenkaan. Ja siis nyt on siis 9 vuotta, enemmän ja vähemmän. Välillä enempi ollaan yritetty sitä taulua heitellä, ja se taulu on Japanipojat. Me haluttiin tehdä, tää on työnimi, mutta me haluttiin tehdä Tokiopojille niin sanottu jatko. Ja sitten me suunniteltiin sitä, me ollaan tehty siitä varmaan 3 suunnitelmaa. Isoja, isoja sivuja, täynnä kaikkia suunnitelmia ja kaikkea, mitkä on muuttunut matkan varrella ja kaikkea. Ja sitä on aina välillä tarjottu eteenpäin. Se ei ole ikinä mennyt läpi, koska siihen meille ikinä olisi riittänyt
YouTubessa rahat, niin kuin sanottiin, niin 4 videota oltiin jo konkurssissa. Se ei olisi ollut mahdollista siellä, ja siihen olisi tarvinnut jonkun taho ja mukaan. Mutta toi on semmoinen, että haluan sanoa myös tänne, että aina ei olla onnistuttu. Ja niin se vaan menee. Se on ollut meidän unelma jossain vaiheessa. Sitä on puskettu, siihen ei ole päästy. Ollaanko me jääty siihen makaamaan, niin eihän me olla, vaan sitten on tullut uusia. Joo, ja siis musta ylipäätään, no niin kuin tässä ollaan puhuttu, mä tykkään aina jahtaa sitä seuraavaa juttua. Mutta samalla ehkä sellainen, mikä mulla olisi parannettavana on se, että esimerkiksi mä oon nyt 5 kirjaa tässä kohtaa julkaissut. Ja nykyään aina kun mä oon julkaissut sen kirjan, niin mä en oikein osaa iloita niitä. Siis mä en oo ikinä viettänyt mitään kirjajulkkareita tai vastaavaa, koska no ensinnäkin nämä tuntuu oudolta, koska yleensä kun tehdään somea, niin sitä ajatellaan, että me ollaan aika itsekeskeisiä ja me ollaan keskiössä jutussa. Mutta mä en oo tykännyt olla, niin mua se kuulostaa vaivaannuttavalta, että me mennään mun jotain kirjaa juhlimaan jonnekin porukalla kippistelemään. Niin se, että mä en oikein osaa ehkä antaa kiitosta välillä niistä, koska silloin kun kirja on julkaistu, mä teen jo seuraavaa kirjaa tai seuraavaa mitä tahansa muuta juttua. Että pitäisi välillä ehkä pysähtyä silleen, että mä voin hetken olla ylpeä ja tyytyväinen tästä asiasta, minkä mä oon tehnyt. Tää on sellainen, mitä mä harjoittelen tällä hetkellä, koska mä en oikein osaa sellaista niinku tyytyväisyyttä niihin omiin juttuihin. Tämähän on tämmönen hyvä lause. Otetaan ne pienet voitot, mitä mä tykkään sanoa. Eli koitetaan niinku muistaa myös, että vaikka se tavoite on se niin kuin joku tietty asia, saada kirja valmiiksi, niin hei, tänään kirjoitin 2 sivua. Just pystyis vähän juhliin niitäkin, eikä vaan näkee sitä niin kuin maaliin, koska sit sinne on aika vaikea päästä. Kyllä joo, ja sä mainit sen, että se on hyvä myös, että vapaa-ajalla löytyy myös tollasia juttuja. Jossain kohtaa meidän elämä oli sitä, että kaikki mitä tapahtuu, se on jaettava. Ja nyt on enemmän koettanut löytää niitä asioita, mitä ei välttämättä tarvitsekaan jakaa. Että haluat pitää ne itsellään. Kaikkea ei tarvitse tavallaan maksimoida, että voisiko tämän tuotteista. Että jos mä nyt alan vaikka suunnittelemaan, heitetään vaikka pikkuukko-animaatiota. Mun ei ole pakko yrittää ikinä saada eteenpäin tai ajatella, että saisiko tästä rahaa tai jotain. Koska välillä asioita on kiva vaan tehdä, koska se on hauskaa. YouTubeen me tehtiin, että se on hauskaa, mutta se nyt evolvas mihin evolvas. Mutta lähtökohta lähtee niistä intresseistä ja intohimoista. Ihan aina. Ja kyllä mun mielestä työssäkin voi hakea sitä, että siinä olisi jotain muutakin kuin se seuraava palkka, mitä odottaa. Että siinä olisi niitä asioita, mistä nauttii. Esimerkiksi mä oon nauttinut mun uudessa työssä siitä asiasta, mitä mulla ei ikinä ollut YouTubettajana, eli aikataulut. Siis tää on ihan perusasia niille ihmisille, jotka on käynyt perustöissä, mutta kun on päätynyt 18-vuotiaana tommoseen maailmaan, että ikinä päässyt sieltä pois ja ainoa työkokemus on se kaveri, joka soittaa juhannuksena ja yrittää myös sulle puhelinliittymään, niin tavallaan se on oikeasti aika kiva, että nyt mulla on työajat. Siis mä sanoin ensimmäisiä keskusteluja tuolla Pop FM-kanavalla, missä nyt teen radioa, niin vitsi mikä työetu oli, mitä mä sanoin. Sitten mä olin vaan, että et mikä työetu? No että te laitatte mun kalenteriin ajat ja mun vaan pitää tulla paikalle siinä, kun se lukee niin. Siis se on ihan siis ihanaa. Ei mun ikinä ollut, mä oon ollut se, joka piti hoitaa noin aina. Niin nyt joku muu tekee sen ja mä vaan teen mun työn. Niin se on aivan ihana juttu. Ja voi vitsit, siis jos miettii YouTubeen alkuaikoina, silloin 2014, kun alkoi vähän tulla jotain leipääkin sieltä pöytään, mutta vitsit sitä pöytää saa kauan rakentaa, että miten se toimii. Että sanotaan näin, että tehtiin aika paljon juttuja, mitä ei välttämättä olisi tarvinnut tehdä, mutta kun ei osattu vaatia mitään. Et vaikka niinku se, kuka lähtee tekemään Tokioon sarjaa miinuspalkalla, niinku ei mitään järkeä. Eihän siinä oo. Mut sit toisaalta taas päästään, siihen ei ole järkeä. Mut silti me ollaan palattu Japaniin monta kertaa. Ja oltiin itse asiassa myös tuossa viime vuonna 2 kuukautta siellä. Sä olit 3 kuukautta, sä jäit vielä, mutta niin me ollaan useampi tämmönenkin reissu päädytty tekee. Niin, siitä on tullut semmonen, että siitä sit kuitenkin tuli tommonen asia, mihin on niinku, ehkä semmoinen joku rauhankehto ja semmoinen paikka, mikä on kiinnostanut ja ollaan päästy tekemään tommosia reissuja, niin sehän on ihan älyttömän etuoikeus ja upea juttu. Se on ihanaa, että se on nimenomaan Japanissa, koska yllättäen, koska mä ekan kerran vasta matkustin silloin, kun me mentiin ekan kerran Japaniin, niin mä aina ajattelin, että jos mä matkustaisin ulkomaille, se olisi varmaan jostain vierestä turvallinen Ruotsi tai joku. Mut mulle Japanit ja noi oli niin kaukana, että mä ajattelin, että se on mahdotonta matkustaa sinne. En mä sitten työlin tiedä, että Finnair lentäisi suoraan lentoa sinne tai jotain. Että se niinku avasi mulle sen maailman tietyllä tapaa. Ja just se, että Japanin kulttuuri oli niin erilainen, näki niin paljon erilaisia ihmisiä. Jutut, mitkä Suomessa on sellaisia, onpa japanilaiset outoja, kun ne tekee näin. Muistatko sellaisen TV-ohjelman? Sen nimi oli joku Hullut japanilaiset, joka on Japanissa vaan Yet Another joku TV-ohjelma.
Mutta Suomessa se brändettiin hulluina japanilaisina, joten mä menin Japaniin vähän silleen, mennään Tokioon, koska täällä kaikki on outoa ja hullua. Mut sit se ei ollutkaan ne oudot jutut, hei kato tuolla julistetta. Ei kukaan paikallinen kato samalla lailla sitä julistetta, toi on outo hullu. Mä olin silleen niinku, tää on niin siistiä, tää on niin erilaisia jutut ja se innosti mua niin paljon. Taas ne liekit tuli silmeen. Jep, kyllä. Mut tää just, nythän sä oot matkustanut Koreaan ja oot matkustanut myös... Taivaniin. Just. Ja niinku tavallaan asia, joka pelotti, jännitti ja sä menit sitä kohti ja sit se tulikin yhtäkkiä asia, mitä sä rakastat ja mikä onkin kiinnostavaa. Nimenomaan, että nykyisin ainoastaan pelossa on mun kukkaro, koska mä laitan aivan tyhmiä asioihin mun omat säästöni. Kuten kaukoputki, eihän se ole tyhmä ollut. Ei. Siis totta kai jokaisen pitäisi olla 2-metrinen kaukoputki olla katsomassa planeettoja. Se on maailman siisteintä, kun näkee Saturnuksen ja siinä se rengas erikseen. Sitä aina ajattelee, että nämä jotain tietokoneeditoita kuvia, mutta ei siellä, se on... Kattokaa sitä! Se on niinku... Mä lupasin jo viime reissulla tuossa edellisessä esityksessä, että me otetaan kysymyksiä, niin nyt mä joudun katkaisemaan, että kaukoputki